Aino saapui tilalle 7. kuulla raskaana ja viimeiset rahansa taskussaan. Katto oli romahtamaisillaan, piha umpeen kasvanut, maa, jota kukaan ei ollut halunnut 12 vuoteen. Kun kylä sai tietää, valpuri nainen, joka määräsi kaikesta paikkakunnalla, ajoi paikalle. Hän pysäytti autonsa, katsoi sitä rauniota ja nauroi. Nauroi ääneen, peittelemättä, ja sanoi auton ikkunasta, ei kestä kuukauttakaan. 2 vuotta myöhemmin Valpurin ravintola oli suljettu ja lukittu, ja sillä maalla, jota kukaan ei ollut halunnut, oli rekkajono Nelostiellä. Aino oli 31-vuotias, 7. kuulla raskaana, ja hänellä oli 3500 euroa tilillään. Se oli kaikki. Ei se ollut paljon, mutta se riitti yhden valinnan tekemiseen. Ja Aino tiesi, että tämä olisi viimeinen valinta, jonka hän tekisi rahaa kädessään, joten sen piti olla oikea. Tarina siitä, miten hän oli päätynyt tähän pisteeseen, oli yksinkertainen ja satutti sillä yksinkertaisella tavalla, jolla todet tarinat satuttavat. Hän oli työskennellyt 6 vuotta keittiöapulaisena kylän ravintolassa. Hän heräsi 5 aamulla, pilkkoi, maustoi, pesi, kuurasi, teki mitä käskettiin ja teki sen hyvin. Kun vatsa alkoi näkyä, irtisanominen tuli eräänä sivistyneenä perjantaina, paperit allekirjoitettuina ja kaikki. Uusi omistaja oli ostanut ravintolan 2 kuukautta aiemmin ja tehnyt selväksi, sanomatta sitä suoraan, että raskaana oleva nainen ei sopinut hänen suunnitelmiinsa. Mies oli lähtenyt ennen sitä. Eräänä tavallisena tiistai-aamuna Aino heräsi, eikä miestä ollut siinä. Ei viestiä, ei selitystä, ei mitään muuta kuin sen tupakan haju, jota mies oli polttanut kuistilla joka ilta. Aino odotti 3 päivää ennen kuin ymmärsi, ettei ollut enää mitään odotettavaa. Tämä oli hieman yli 8000 asukkaan kunta sisämaassa, niitä paikkoja, joissa kaikki tietävät toistensa nimet ja uutiset kulkevat autoa nopeammin. Joten kun Aino jäi yksin, raskaana, irtisanottuna ja miehen kadottua, koko kylä tiesi asiasta ennen viikonloppua. Jotkut säälivät, monilla oli mielipide. Hän ei halunnut kumpaakaan. Erorahan ja säästöjen, joita hän oli pitänyt keksirasiassa sängyn alla, rahojen, joista hän ei ollut koskaan kertonut miehelleen, kanssa hän pääsi 3500 euroon. Kylän mittapuulla se oli vähän, siihen mitä hän suunnitteli, se oli ainoa mahdollisuus. Ongelma oli, että hän ei vielä tiennyt, mitä hän suunnitteli. 3 viikon ajan Aino heräsi, laski kätensä vatsalleen, tuijotti kattoa ja yritti keksiä järkevää suunnitelmaa. Mennä töihin minne? 7. kuulla raskaana, mikään kylän liike ei palkkaisi häntä. Palata äidin luo toiseen maakuntaan. Millä rahalla ja mitä tekemään sen jälkeen? Avata jotain alle 4000 eurolla, kun lapsi oli tulossa 2 kuukauden päästä. Jokaisen polun päässä, jonka hän näki, oli seinä. Eräänä torstai-iltapäivänä, kävellessään kotiin kaupasta kassi kummassakin kädessä ja vatsapainavana, hän pysähtyi sähköpylvään eteen. Siihen oli teipattu käsin kirjoitettu lappu kiireettömällä käsialalla, myydään tila, 10 hehtaaria, vanha rakennuskanta. Tarjouksia otetaan vastaan. Alla oli puhelinnumero. Aino seisoi siinä 20 minuuttia. Kassit painoivat, aurinko porotti niskaan, ja hän seisoi siinä silti, katsoen sitä paperia kuin siinä olisi ollut jotain sanojen väliin kätkettyä. Kuka tahansa, joka olisi tuntenut hänet, olisi sanonut hänen menettäneen järkensä. Hän soitti sinä iltana. Tila oli kuulunut Esko-nimiselle miehelle, joka oli kuollut 12 vuotta aiemmin, ilman perillisiä huolehtimaan paikasta. Kiinteistö oli ollut vuosia perikunnan selvityksessä, kunnes kaukainen sisarenpoika oli onnistunut saamaan asiat kuntoon ja halusi nyt päästä siitä eroon. Aino pyysi päästä katsomaan sitä seuraavana päivänä. Se, mitä hän seuraavana aamuna näki, oli juuri sitä, mitä lapussa luki, vanha rakennuskanta. Katto notkahti keskeltä, kanala oli romahtanut, kaivo oli täynnä kuivia lehtiä ja heinikko oli vallannut kaiken. Kukkapenkit, kuistin, sen mikä oli aikoinaan ollut kasvimaa. Hän käveli tontilla raskaan vatsansa ja mutaisten jalkojensa kanssa, kumartui oksien ali, raivasi tietä käsillään. Mutta se, mikä sai hänet pysähtymään, mikä sai hänet seisomaan liikkumattomana keskellä pusikkoa pitkän aikaa, ei ollut talo. Se oli sijainti. Tila sijaitsi alle 200 metrin päässä valtatie 4 liittymästä, tiestä, joka halkaisi kylän kahtia, juuri siinä mutkassa, jossa rekat joutuivat hidastamaan, kulmatontti,
joka näkyi tielle molemmista suunnista, ja koko matkalla seuraavaan kaupunkiin 46 kilometrin päässä ei ollut yhtäkään ruokapaikkaa. Ei mitään, vain asfalttia ja heinää. Aino seisoi siinä ja katsoi tietä, jonka saattoi nähdä alhaalla puiden välistä. Rekka ajoi hitaasti mutkan läpi, juuri niin kuin hän oli kuvitellut. Hän tarjosi 3000 euroa. Sisaren poika hyväksyi 2 päivässä. Kun uutinen levisi kylällä, ja se levisi nopeasti, kuten kaikki siinä kylässä, tulivat kommentit. Eivät ne vaivihkaiset kuiskaukset, vaan avoimet, suoraan sanotut kommentit kaupassa, kampaamossa, apteekissa, että se raskaana oleva nainen oli menettänyt järkensä. Että hän heittäisi rahansa hukkaan ja lapsen ollessa tulossa, hylätyn raunion ostaminen oli ajattelemattoman ihmisen teko. Painavin kommentti ei tullut kadulta, se tuli ravintolan sisältä. Valpuri Lehtonen istui nurkkapöydässään, samassa jossa hän aina otti vastaan tavarantoimittajia ja hoiti asioita, kun hän kuuli jonkun kertovan, mitä Aino oli tehnyt. Hän oli 52-vuotias, kylän ainoan ravintolan omistaja, kaupunginvaltuutetun lanko ja tuttu puolelle kunnan virkamiehistä. Kun Valpuri puhui, ihmiset pysähtyivät kuuntelemaan. Hän laski haarukan lautaselle, pyyhki suunsa hitaasti lautasliinalla ja sanoi nostamatta ääntään, niin että koko pöytä kuuli. Sai mitä ansaitsi. Se paikka on ollut kirottu siitä asti, kun Esko kuoli. Ei kestä kuukauttakaan. Sitten hän jatkoi syömistä. Kukaan pöydässä ei vastustanut. Ei tarvinnut. Se oli Valpuri, joka puhui. Toisella puolella kylää Aino ei kuullut mitään tästä. Hän oli tilalla polvillaan maassa, puhdistamassa rikkaruohojen valtaamaa kukkapenkkiä kumihanskat kädessä ja hiki valuen hänen kasvoillaan, kun vanha mies ilmestyi aidan reunalle työkalupakki kainalossaan. Aino ei ollut koskaan nähnyt häntä aiemmin. Mies ei esitellyt itseään, ei selittänyt mitään. Hän vain laski pakin maahan, katsoi ympärilleen katseella, joka arvioi vanhaa ongelmaa, ja kysyi, mistä haluat aloittaa? Aino katsoi häntä hetken ja osoitti sitten kattoa. Eino oli 70-vuotias, asunut viereisellä mökillä vuosikymmeniä ja tuntenut vanhan Eskon, kun molemmilla oli vielä hiuksia. Hän ei selittänyt, miksi oli ilmestynyt. Hän vain ilmestyi ja palasi seuraavana päivänä, ja sitä seuraavana. Hän oli se, joka eräänä iltapäivänä pysähtyi Ainon taakse tämän puhdistaessa kukkapenkkiä ja sanoi melkein itsekseen, tämä on Pohjanväinön putkea. Esko toi taimia kaukaa. En ole nähnyt samanlaista missään muualla. Aino repäisi oksan ja vei sen nenälleen. Tuoksu pysäytti hänet. Se ei ollut mitään, mitä hän tunsi. Syvempi, makeampi, ja siinä oli pohjalla jotain, jolla ei ollut nimeä. Melkein savuinen, melkein makea, mutta ei kumpikaan. Hän seisoi siinä liikkumattomana hetken, oksa nenällään, vatsa painavana ja aurinko laskemassa. Sillä hetkellä hän ei vielä tiennyt, mitä se tuoksu merkitsi, mutta hän siirsi taimet talteen sinä samana iltapäivänä, huolella kuin siirtäisi jotain kallisarvoista, tietämättä vielä kuinka arvokasta. Ylijääneillä 500 eurolla Aino teki listan. Kalkkia, käytettyjä kattotiiliä, siemeniä, 12 kananpoikasta, kaasuliesi, 3 käytettyä piknikpöytää, jotka hän löysi ilmoituksesta ja haki itse, ajaen vatsa kiinni ohjauspyörässä. Eino katsoi pöytiä, kun Aino saapui niiden kanssa lainatulla peräkärryllä, eikä sanonut mitään. Hän vain meni hakemaan työkalupakkinsa. 2 viikossa he olivat paikanneet katon, puhdistaneet kaivon, pystyttäneet puurakenteen pressukatteella talon eteen, joka toimi katoksena pöydille. Aino kokkasi uudella liedellä vanhassa keittiössä, ikkuna auki, koska kuumuus oli raskas ja savun piti päästä ulos. Eino korjasi mitä korjattavaa oli, pyytämättä ja odottamatta kiitosta. Hänellä ei ollut kylttiä, ei nimeä. Tien varteen pystytetyssä puupalikassa oli vain anelia, paperi, johon oli tussilla kirjoitettu 4 ruokalajin menu ja hinnat. Ensimmäinen päivä oli hiljainen. Yksikään auto ei pysähtynyt. Toinen päivä oli samanlainen. 3. päivänä, myöhään iltapäivällä, avolava auto hidasti, ajoi ohi hitaasti ja pysähtyi sitten pientareelle. Kuljettaja nousi ulos, katsoi rakennelmaa, katsoi lappua ja seisoi siinä hetken kuin tehden päätöstä. Sitten hän astui sisään. Juhani oli 48-vuotias, tulossa Oulusta, ja oli pysähtynyt, koska hänellä oli nälkä, eikä hän halunnut ajaa enää 40 kilometriä seuraavaan kaupunkiin vatsakuristen, ei mistään muusta syystä.
Hän teki sen selväksi istuessaan, katsoen ympärilleen ilmeellä, joka oli tottunut arvioimaan nopeasti, oliko paikasta mihinkään, ja tilasi kanan säästeliäin sanoin kuin joku, joka tekee niin joka päivä. Aino tarjoili kermaisen kanapadan, jonka lisukkeena oli kuohkeaa perunamuusia ja joka oli maustettu puutarhan pohjanväinön putkella, jonka hän oli niin huolellisesti siirtänyt viikkoja aiemmin. Juhani söi. Ei sanonut mitään kesken kaiken, ei kehunut, ei valittanut, ei kommentoinut mitään. Hän söi lautasen tyhjäksi, nousi, meni autolleen ja palasi. Hän seisoi Ainon edessä ilmeellä, jota Aino ei heti osannut tulkita. Mitä sinä laitoit tähän? Hän kysyi. Maustetta puutarhasta, Aino vastasi. Hän katsoi Ainoa hetken, sitten ikkunaa kohti kuin yrittäen paikantaa puutarhaa ulkoa. En ole koskaan syönyt mitään tällaista, hän sanoi, eikä se kuulostanut liioitellulta kehuskelulta. Se kuulosti aidolta hämmästykseltä, sellaista laatua, jota ihminen ei suunnittele tuntevansa. Hän maksoi, kirjoitti lapun numeron ylös puhelimeensa ja lähti. Aino seisoi keskellä keittiötä sen jälkeen, kun avolava oli kadonnut mutkan taakse. Eino oli tiskaamassa vieressä eikä sanonut mitään, mutta Aino näki hänen suupielensä nousevan hieman. 3 päivää myöhemmin Juhani palasi, eikä tullut yksin. Hänen takanaan oli 2 muuta avolavaa. Kuljettajat nousivat, istuivat, tilasivat katsomatta juurikaan menua, aivan kuin he olisivat jo tienneet, mitä halusivat ennen saapumistaan. Yksi heistä, Pekka-niminen mies Vaasasta, söi hiljaa ja lopuksi istui hetken haarukka lautasella, katsoen pöytää kuin yrittäen ymmärtää jotain. Maistuu kodilta, hän sanoi, puhumatta kenellekään erityisesti, enkä edes oikein tiedä, mitä se tarkoittaa. Sillä viikolla Juhani oli lähettänyt viestin 8 kuskille, jotka ajoivat samaa reittiä. Ei ollut kirjoittanut paljoa. Pysähtykää sen naisen luona mutkassa ja tilatkaa kanaa. Aino ei tiennyt tätä vielä. Hän tiesi vain, että yhtäkkiä siellä, missä ennen oli ollut hiljaista, oli nyt liikettä. Kylässä Valpuri kuuli liikkeestä työntekijältään, joka tankkasi autonsa Nelostien lähellä. Nainen oli tullut innoissaan kertomaan, että tilan mutkassa oli rekkajono. Valpuri kuunteli, taitteli lautasliinan, jota piti kädessään, ja kysyi rauhallisesti, kuinka monen jono. Joku 5-6 avolavaa. Valpuri ei vastannut. Hän meni oman ravintolansa tiskille ja katsoi salia. 4 pöytää varattuna, normaali liike. Sitten hän palasi siihen, mitä oli tekemässä, mutta sinä iltana hän lähetti tuttavansa ajamaan Nelostien ohi, vain katsomaan. Vastaus, joka tuli takaisin, oli 7 rekkaa. 2 niistä odottaa Pientareella, koska ei ollut vapaita pöytiä. Valpuri luki viestin, asetti puhelimen näyttö alaspäin pöydälle ja oli hiljaa. Hän ei ymmärtänyt. Raskaana oleva nainen yksin pressukatoksen alla, ilman nimeä, ilman kylttiä, ilman mitään, ja kuskit odottavat Pientareella. Sen täytyi olla hinta. Hinnan täytyi olla se. Hän käski kysyä, paljonko hän veloitti. Vastaus tuli, kalliimpaa kuin hänen omansa. Valpuri tuijotti kattoa pitkän aikaa. Samalla viikolla Aino synnytti Annin, eräänä joulukuisena torstaina. Synnytys tapahtui kylän sairaalassa, ja Eino istui ulkopuolella muovituolilla 6 tuntia hattu sylissään, kunnes sairaanhoitaja avasi oven ja sanoi, että kaikki oli hyvin. Hän oli ensimmäinen, joka piti Annia sylissään Ainon jälkeen. Ne suuret, känsäiset kädet pitelivät jotain pientä, ilme kasvoillaan, jota hän ei itsekään osaisi nimetä. Kun Aino toipui, Eino huolehti tilasta yksin. Hän kasteli puutarhan, ruokki kanat, sulki kojun 2 viikoksi ja laittoi paperilapun tienvarsikylttiin. Palaamme tammikuussa. Kiitos. Eräs rekkakuski, joka ajoi ohi sinä viikolla, jätti laatikollisen kondensoitua maitoa kyltin nojalle. Toinen jätti viestin kirjekuoressa. Odotamme. Aino sai tietää tästä, kun pääsi sairaalasta. Hän luki viestin jalkakäytävällä Anni sylissään ja oli hiljaa hetken. Paikka oli odottanut häntä. Mutta mitä hän ei vielä tiennyt, oli se, että myös Valpuri odotti, ja että kaupungin vaikutusvaltaisimman naisen rauhallinen hymy kätki jotain, jonka selvittämiseen Ainolta menisi kuukausia. Tammikuu tuli ja tila Toivonranta avattiin, nimi kyltissä. Aino oli pyytänyt Einoa maalaamaan nimen puulevylle. Hän maalasi sen valkoisella maalilla, kirjain kirjaimelta, kiireettä. Se oli vinossa vasemmassa reunassa. Aino antoi sen olla. Ruokalistalla oli nyt 11 annosta.
Erikoisuus oli kermainen kanapata, joka valmistettiin tilan omista kanoista, maustettiin Pohjanväinön putkella ja tarjoiltiin perunamuusin kera. Anni nukkui improvisoidussa kehdossa keittiön nurkassa, kun äiti kokkasi. Ja kuskit, jotka saapuivat aikaisin, katsoivat joskus nukkuvaa lasta ja laskivat ääntään ilman, että kukaan pyysi. Rekkakuskien välinen puskaradio ei toimi kuin mainos. Se toimii kuin luottamus. Yksi kertoo toiselle, toinen testaa, vahvistaa ja välittää eteenpäin. Ja kun vahvistus tulee 5, 6, 10 eri ihmiseltä, jotka eivät ole sopineet keskenään, siitä tulee varmuus. Helmikuussa oli kuskeja, jotka kiersivät puoli tuntia reitiltään vain päästäkseen Nelostien mutkaan. Kukaan heistä ei osannut selittää tarkalleen miksi. He sanoivat ruuan olevan erilaista, parasta mitä he olivat koskaan syöneet, mutta kun he yrittivät olla tarkempia, sanat pettivät. Pekka, kuski Vaasasta, yritti kuvailla sitä kollegalleen radiossa eräänä iltapäivänä ja oli pitkään hiljaa ennen kuin sanoi. En tiedä mitä siinä mausteessa on, mutta tuntuu kuin ruoka halaisi sinua sisältäpäin. Lause kiersi. Siitä tuli kuvaus, siitä tuli kutsu. 2 kuskia toiselta reitiltä teki poikkeuksen testatakseen sen vain sen takia. Siihen aikaan Valpuri alkoi tuntea maan tärisevän jalkojensa alla, vielä kevyesti, mutta hän tunsi. Selvin merkki tuli maanantaina, kun yksi hänen kanan toimittajistaan saapui viikoittaiseen toimitukseen ja mainitsi kesken keskustelun saaneensa kyselyn uudelta ravintolalta tiellä, joka kyseli hinnoista ja määristä. Valpuri kysyi nimeä. Mies sanoi, ettei sillä ollut vielä vakiintunutta nimeä, se oli se mutkan tila. Valpuri oli hiljaa. Sitten hän kysyi, kuinka suurta määrää paikka oli tiedustellut. Toimittaja epäröi hetken ennen kuin vastasi. Se oli melkein 2-kertainen määrä siihen, mitä hän tilasi viikossa. Valpuri passitti miehen matkoihinsa, meni ikkunaan ja katsoi kylän katua. Sitten hän otti puhelimen ja soitti kaupunginvaltuutettu Simolle, langolleen. Oletko ajanut Nelostietä viime aikoina? Hän kysyi. Ajoin viime viikolla, tämä sanoi. Siellä oli jonoa. Tiedän, että siellä oli jonoa. Haluan tietää, tunnetko ketään kunnanvirastolta, joka hoitaa toimilupia maantien varrella sijaitseville yrityksille. Simo piti lyhyen tauon ja sanoi sitten tuntevansa. Valpuri lopetti puhelun ilman lisäselityksiä. Vielä ei ollut aika toimia, mutta hän oli tarkkaavainen. Ja kun Valpuri oli tarkkaavainen jotakuta kohtaan kylässä, se henkilö ennemmin tai myöhemmin tunsi sen. Toisella puolella kylää Aino ei tiennyt mitään tästä. Hänellä oli välittömämpi ongelma. Eräänä maaliskuun keskiviikkona, ilman ennakkovaroitusta, asiakasmäärä 2-kertaistui. Ei ollut selvää selitystä, ei tapahtumaa, ei erityistä päivää. Kuskit vain ilmestyivät suuremmalla joukolla, ja heidän mukanaan tulivat ensimmäiset päivätyöläiset soija- ja maissitiloilta, jotka sijaitsivat 2 koon päässä Nelostieltä. Miehet, jotka ajoivat sen mutkan ohi 2 päivässä ja jotka olivat siihen asti pysähtyneet kotona tai vieneet eväät mukanaan. Yksi heistä tuli sisään ensimmäistä kertaa melkein vahingossa. Hän oli unohtanut eväänsä ja oli nälkäinen, ja tila oli lähimpänä. Söi, lähti, palasi seuraavana päivänä 3 kollegan kanssa lounasaikaan. Sinä päivänä Aino oli yksin keittiössä, Anni kantorepussa rinnallaan ja 2 kattilaa liedellä, kun hän huomasi, että ulkona odotti enemmän ihmisiä kuin oli pöytiä. Hän meni ulos, laski ihmiset, palasi keittiöön ja seisoi hetken liikkumattomana lieden edessä. Eino ilmestyi keittiön ovelle. Tarvitset 1 kattilan lisää, hän sanoi. Tiedän, Aino vastasi. Minulla on 1 kotona. Hän meni hakemaan sen, palasi 10 minuutissa ja jäi auttamaan tarjoilussa ilman, että kenenkään tarvitsi pyytää. Siitä lähtien Aino alkoi sopeutua. Hän loi take away järjestelmän työntekijöille, jotka tarvitsivat ruokaa mukaan pellolle. Heräsi aikaisemmin, nukkui myöhemmin, ja Anni oli mukana kaikessa, kantorepussa keittiössä, kehdossa lieden lähellä, Einon sylissä, kun tyttö heräsi kesken ruuhkan, eikä äiti voinut pysähtyä. Huhtikuussa tila Toivonrannassa oli jono joka päivä lounasaikaan. Eräänä toukokuun keskiviikkona tapahtui se, mitä kukaan ei ollut osannut ennakoida. Aino oli keittiössä, kun Eino tuli takaovesta sisään erilainen ilme kasvoillaan. Se ei ollut huolta, se oli hämmästystä. Mene ulos, hän sanoi vain. Hän meni ulos Anni sylissään ja pysähtyi tien reunaan. Valtatie 4 oli jumissa. Ei onnettomuuden, ei tietyön takia, jonon takia.
Pientareelle oli pysäköity 23 rekkaa ennen tilaa, odottamassa vuoroaan. Toisella puolella rivi maatilojen avolavoja venyi hiekkatielle. Ihmisiä seisoi ulkona, ihmisiä istui pöydissä, ihmisiä käveli jalan 200 metrin päästä, koska lähempänä ei ollut pysäköintitilaa. Eräs rekkakuski, joka ajoi tiellä sillä hetkellä tietämättä mistä oli kyse, jarrutti, nousi ulos ja kysyi lähimmältä mieheltä mitä oli tapahtunut. Mies vastasi irrottamatta katsettaan savusta, joka nousi tilalta puiden yläpuolelta. Ei mitään, se on se ravintola. Kuski katsoi jonoa, katsoi savua ja meni jonon päähän esittämättä enempää kysymyksiä. Kuvatilanteesta saapui Valpurille 3 eri reittiä ennen päivän loppua. Hän oli omassa ravintolassaan, kun valtuutettu Simo soitti nauraen, luullen, että myös Valpuri pitäisi sitä hauskana. Valpuri ei nauranut. Hän lopetti puhelun, meni ikkunaan ja katsoi salia. 3 pöytää varattuna heikko liike. Sinä iltana hän soitti takaisin Simolle, ja tällä kertaa keskustelu oli erilainen, vakavampi, suorempi. Mitä he kaksi suunnittelivat sinä iltana, Aino ei vielä tiennyt. Mutta se oli tulossa, ja se saapuisi eräänä tiistai-aamuna kirjekuoressa, jossa oli virallinen leima ja tarkastajan allekirjoitus. Kirjekuori saapui eräänä tiistai-aamuna. Aino oli keittiössä, kun Eino toi sen postilaatikosta ja asetti pöydälle sanomatta mitään. Kunnanviraston kirjelomake kertoi jo kaiken ennen kuin hän edes avasi sitä. Hän luki sen seisaltaan, Anni kantorepussa rinnallaan ja liesi yhä päällä takanaan. Luki 2, sitten 3. kerran. Se oli ilmoitus, jossa väitettiin ravintolan toimivan ilman asianmukaista toimilupaa maantien varrella sijaitsevalle liikeyritykselle. Aikaa korjauksiin annettiin 15 päivää tai toimipaikka suljettaisiin. Hän taitteli paperin, laittoi sen laatikkoon ja meni tarjoilemaan lounasta. Mutta mitä hän ei vielä tiennyt oli se, että hänen kuukausia aiemmin jättämänsä lupahakemukset makasivat kunnanviraston eräässä laatikossa, eivät kadonneina, vaan paikallaan. Pysäytettyinä Harri-nimisen virkailijan pöydällä, joka oli saanut erittäin selkeän ohjeen olla edistämättä sitä prosessia. Sillä viikolla liikenne tilalla jatkui normaalisti. Rekkakuskit saapuivat, söivät, lähtivät. Juhani pysähtyi torstaina kuten tavallisesti, huomasi Ainon olevan tavallista hiljaisempi ja kysyi, oliko kaikki hyvin. Aino sanoi selvittävänsä joitakin paperiasioita. Juhani ei kysynyt enempää, mutta viipyi hieman pidempään ennen lähtöään, juoden kahvia hitaasti kuin tietäen, että hänen läsnäolollaan oli jotain arvoa, vaikka hän ei sanonut mitään. Seuraavalla viikolla, ennen kuin ilmoituksen määräaika umpeutui, saapui Valpurin suunnitelman toinen osa. Valkoinen pakettiauto pysäköi tilan pihaan maanantai-aamuna. Siitä nousi 2 miestä, joilla oli lehtiöt ja terveystarkastajan liivit. Tarkastuksesta vastaava henkilö oli Risto Santala, mies jota Aino ei tuntenut, mutta joka tunsi Valpurin erittäin hyvin. He olivat vanhoja ystäviä, sellaisia, jotka hoitavat palveluksia ilman, että palveluksista tarvitsee puhua. Tarkastus kesti 2 tuntia. Aino oli mukana kaikessa, vastasi kaikkeen kysyttyyn, näytti keittiön, puutarhan, kanalan, varastotilat. Hän tiesi paikan olevan kunnossa. Hän oli huolehtinut siitä alusta alkaen, koska tiesi, ettei voinut antaa sijaa virheille. Tarkastajat lähtivät antamatta lausuntoa paikan päällä. He sanoivat raportin tulevan muutaman päivän kuluttua. Raportti tuli 3 päivässä, ja kun se saapui, Aino seisoi pitkään paperia pidellen. Rikkomukset oli luokiteltu vakaviksi. 3 niistä riitti toiminnan välittömään keskeyttämiseen, kunnes korjaukset olisi tehty ja uusi tarkastus suoritettu, prosessi, joka kestäisi viikkoja, ehkä kuukausia. Hän luki jokaisen kohdan, luki uudelleen, etsi omista muistiinpanoistaan, mitä tarkastuksen aikana oli havaittu. Hänen omat muistiinpanonsa sinä päivänä sanoivat eri asioita kuin raportti. Se, mitä tarkastajat olivat vierailun hetkellä kutsuneet yksinkertaisiksi huomioiksi, ilmestyi nyt paperilla vakavina rikkomuksina. Hän ei ymmärtänyt, mutta hän aisti. Sinä iltana, Annin nukahdettua, Aino istui pöydän ääreen kynän kanssa ja alkoi lukea jokaista riviä jokaisesta asiakirjasta, ilmoitusta, raporttia, hakemuslomakkeita, joista hänellä oli kopiot. Hän merkitsi ylös sen, mitä ei ymmärtänyt, mikä oli melkein kaikki. Siinä oli 3 pinoa papereita ja paljon virastosuomea, joka tuntui tehdyn sekoittamaan. 3 yötä meni niin. 3 yötä valopäällä myöhään, kynä kädessä ja Anni nukkumassa viereisessä huoneessa. 4. yönä hän oli samassa paikassa,
kun kuuli kevyen koputuksen takaovella. Se oli Eino, joka oli nähnyt valon palavan liian myöhään useana päivänä peräkkäin ja oli kävellyt pimeän pihan poikki nähdäkseen, mikä oli hätänä. Hän näytti paperit sanomatta mitään. Eino istui, laittoi rintataskustaan ottamansa lasit nenälleen ja luki, hitaasti kuin joku, joka haluaa todella ymmärtää. Hän oli hiljaa hetken lopetettuaan. Sitten hän sanoi, tässä on jotain vialla. Tämä raportti ei vastaa sitä, mitä he näkivät. Tiedän, Aino sanoi, mutta sen todistaminen. Eino katsoi papereita vielä hetken. Sitten hän otti lasit pois, taitteli ne huolellisesti ja laittoi takaisin taskuunsa. Eskon poika on lakimies, hän sanoi. Asuu viereisessä kaupungissa. Olen tuntenut hänet pikkupojasta asti. Aino katsoi häntä. Luuletko, että hän auttaisi? En tiedä, Eino vastasi rehellisesti, mutta voin käydä siellä. Samaan aikaan kaupungissa Valpuri sai uutiset rauhallisesti, kuin olisi odottanut niitä. Tarkastaja Risto oli vahvistanut raportin toimitetuksi. Virkailija Harri oli taannut, että Ainon hakemukset pysyisivät laatikossa. Valtuutettu Simo kiersi kaupungin kauppiaiden keskuudessa keräämässä nimiä adressiin, joka esitettiin huolena Nelostien liikenteestä, mutta joka käytännössä vaati ravintolan toiminnan keskeyttämistä, kunnes kaikki luvat olisivat kunnossa. Monet allekirjoittivat lukematta kunnolla. Paperissa oli Simon nimi, joten he allekirjoittivat. Yksi heistä oli Topias, kylän pikkukaupan omistaja, joka allekirjoitti luullen sen olevan vetoomusliikenteestä. Hän tajusi, mitä oli todella allekirjoittanut, vasta kun tuttu kertoi hänelle muutamaa päivää myöhemmin, mitä tilalla tapahtui. Topias kantoi asiaa omalla tunnollaan, mutta ei sanonut vielä mitään. Hän käänsi epämukavuuden sisäänpäin ja jatkoi elämäänsä. Valpuri ei tiennyt, että tämä yksityiskohta palaisi hänen eteensä myöhemmin tavalla, jota hän ei ollut laskenut. Tilalla Aino avasi ravintolan joka päivä. Toinen ilmoitus oli tulossa, hän ei vielä tiennyt sitä, mutta aisti sen. Ensimmäisen asiakirjan määräaika oli melkein umpeutumassa. Terveystarkastuksen raportti esti kaiken edistymisen ja hänen hakemuksensa olivat edelleen vastaamatta kunnanvirastolla. Eräänä torstai-iltapäivänä Juhani saapui lounaalle ja löysi Ainon tavallista hiljaisempana. Tällä kertaa hän ei kysynyt mitään. Söi, maksoi ja ennen lähtöään jätti kirjekuoren pöydälle. 27 kuskia pyysi tuomaan tämän, hän sanoi. Nämä ovat huomisen tilaukset etukäteen maksettuina. Kukaan ei anna tämän paikan mennä kiinni. Aino avasi kirjekuoren hänen lähdettyään. Siellä oli rahaa ja taiteltu paperi, johon joku, jota hän ei ollut koskaan nähnyt, oli kirjoittanut lauseen, me palaamme, koska ruoka on hyvää. Me kerromme muille, koska sinä ansaitset sen. Hän taitteli paperin ja laittoi sen esiliinan taskuun. Ei itkenyt, mutta seisoi hetken käsi taskussa, tuntien taitellun paperin sormiensa välissä. Sinä iltana Eino soitti takaisin ja kertoi uutiset. Lakimies halusi nähdä paperit ja tutustua paikkaan henkilökohtaisesti ennen kuin päättäisi mitään. Matti Virtanen oli 50-vuotias. Hänellä oli pieni toimisto kaupungissa 30 kilometrin päässä ja hiljainen tapa, joka kertoi hänen oppineen kuuntelemaan ennen kuin puhuu. Kun Eino koputti hänen toimistonsa oveen maanantai-aamuna asiakirjakansio kainalossaan, Matti ei esittänyt heti kysymyksiä. Hän pyysi Einoa istumaan, pyysi kansion, luki kaiken hiljaa, sivu sivulta, kommentoimatta mitään kesken. Kun hän oli valmis, hän sulki kansion hitaasti ja sanoi haluavansa tutustua paikkaan henkilökohtaisesti ennen mitään päätöksiä. Hän tuli torstaina. Istui yhteen ulkopöydistä, tilasi kanapadan katsomatta juurikaan menua ja söi hiljaa, katseen kiertäessä tontilla, puutarhassa, kanalassa, rakennelmassa, joka oli pystytetty halvalla kalkilla ja päättäväisyydellä. Aino tarkkaili häntä keittiöstä lähestymättä. Eino oli ulkona korjaamassa aidan saranaa, mutta ei oikeastaan korjannut mitään. Matti lopetti syömisen, istui hetken hiljaa kädet pöydällä. Sitten hän nousi, meni puutarhan reunalle ja jäi seisomaan katsellen Pohjanväinön putkipenkkiä nurkassa. Hän seisoi siinä liian kauan ollakseen vain utelias. Aino tuli ulos keittiöstä ja meni hänen luokseen. Isäni istutti tämän Pohjanväinön putken, Matti sanoi kääntymättä häneen päin. Hän toi taimen matkalta, jonka hän teki ennen syntymääni. En koskaan saanut tietää mistä. Hän piti tauon. Kävin täällä muutaman kerran lapsena. Sitten hän kuoli, enkä palannut enää. He seisoivat hetken hiljaa, katsoen kasvia, joka kasvoi tiheänä ja hiljaisena penkissä. Otan tapauksen, hän sanoi.
Sovittu palkkio oli 1 ateria viikossa niin kauan kuin prosessi kestäisi. Aino ojensi kätensä. Hän kätteli. Se, mitä Matti löysi seuraavina päivinä, muutti sen, mikä näytti byrokratialta joksikin vakavammaksi. Ainon lupahakemukset olivat olleet virkailija Harrin pöydällä kuukausia, oikein jätettyinä, päiväyksellä ja rekisterinumerolla, mutta ilman mitään etenemistä. Matti meni henkilökohtaisesti kunnanvirastoon, pyysi nähdä asiakirjat ja seisoi tiskin edessä, kunnes näkyvästi vaivautunut virkailija toi kansion. Saapumisleimat olivat siellä. Prosessi ei ollut koskaan edennyt, koska sitä ei ollut koskaan lähetetty eteenpäin. Sitten tuli terveystarkastuksen raportti. Matti vertasi alkuperäistä tarkastusasiakirjaa, josta Aino oli pyytänyt kopion sinä päivänä, postitse saapuneeseen lopulliseen raporttiin. Rikkomusten vakavuusluokitus oli erilainen. Käsiala oli erilainen kuin muussa asiakirjassa, ja alkuperäisessä tarkastuspöytäkirjassa oli näkyvä pyyhintä juuri siinä kohdassa, jossa vakavuusluokitusta oli muutettu. Hän katsoi 2 asiakirjaa vierekkäin pitkän aikaa. Se ei ollut huolimattomuutta. Se oli tahallista. Matti kokosi kaiken. Pidätetyt hakemukset, pyyhityn raportin, kirjaamismerkinnät ja laati aineiston. Sitten hän meni kunnanvirastoon toisen kerran, tällä kertaa asianajajana, ja jätti virallisen valituksen ilmoitusprosessista. Valituksessa viitattiin hakemusten perusteettomaan pidättämiseen laillisena esteenä, luvan saamiselle ja osoitettiin terveystarkastuksen raportin epäjohdonmukaisuudet. Koneisto alkoi liikkua. Kunnan sisällä, kun valitus saapui oikeisiin korviin, epämukavuus oli välitön. Valtuutettu Simo soitti Valpurille eräänä iltapäivänä ja sanoi, että lakimies oli jättänyt paperit ja että asiat voisivat monimutkaistua. Valpuri kuunteli hiljaa. Sitten hän kysyi lakimiehen nimeä. Kun Simo sanoi sukunimen, Valpuri oli hetken hiljaa. Virtanen, hän toisti. Vanhan Eskon poika, kasvanut ja ryhtynyt lakimieheksi. Valpuri lopetti puhelun vastaamatta. Hän seisoi ravintolan tiskillä hetken. Hän ei ollut laskenut tätä mukaan. Vanha Esko oli kuollut ilman läsnä olevia perillisiä, niin kaikki kylässä tiesivät. Se, että poika oli palannut lakitoimiston ovesta puolustamaan juuri sitä naista, joka oli ostanut isänsä maan, oli käänne, jota hänellä ei ollut käsikirjoituksessa. Mutta Valpuri ei ollut sellainen henkilö, joka muutti kantaansa vastoinkäymisen takia. Hän soitti takaisin Simolle ja käski pitää prosessin kunnanvirastolla mahdollisimman pitkään. Hakemukset voitaisiin löytää rauhassa, jokainen vaihe voisi viedä enimmäisajan. Byrokratia kärsivällisesti käytettynä oli hiljainen ja tehokas ase. Mitä hän ei tiennyt, oli se, että Matti oli jo ottanut kopiot kaikesta ja että pyyhintä terveystarkastuksen raportissa oli liian näkyvä, jotta sen voisi sivuuttaa kuka tahansa, joka tiesi mitä etsiä. Tilalla Aino avasi ravintolan joka päivä. Paine oli kova viikon ajan. Toinen ilmoitus saapui, lyhyemmällä määräajalla kuin ensimmäinen, ja 2 päivän ajan hän oli lähellä uskoa, että hänen olisi pakko sulkea. Se oli prosessin pahin hetki. Hän seisoi keittiössä kello 11 illalla, käsi tiskillä ja liesi sammutettuna, katsoen pöydälle levitettyjä papereita. Hän ajatteli Valpurin sanovan, ei kestä kuukauttakaan, sillä rauhallisuudella, joka tiesi jo lopputuloksen. Sitten hän katsoi ikkunasta Pohjanväinön putkipenkkiä ulkona, pimeänä, hiljaisena, ja sytytti lieden. Sitä hän osasi tehdä. Seuraavana aamuna Matti soitti uutisten kanssa. Topias, pikkukaupan omistaja, joka oli allekirjoittanut adressin lukematta sitä kunnolla, oli ilmestynyt hänen toimistoonsa edellisenä päivänä ja pyytänyt päästä puhumaan. Miehellä oli ollut asia omalla tunnollaan viikkoja. Kun hän ymmärsi, mitä oli todella allekirjoittanut ja sai tietää, että asiakirjaa käytettiin painostamaan tilan sulkemista, hän ei voinut enää olla hiljaa. Hän halusi todistaa vapaaehtoisesti siitä, miten adressi oli esitetty hänelle ja muille kauppiaille. Hän halusi kertoa, mitä oli sanottu, mitä oli jätetty sanomatta ja kuka oli tehnyt lähestymiset henkilökohtaisesti. Matti kuunteli kaiken, teki muistiinpanoja ja lopuksi sanoi Topiakselle, että hänen todistuksensa voisi muuttaa prosessin suunnan. Se voisi paljastaa jotain, mikä oli siihen asti ollut piilossa virallisten leimojen ja tarkastajien allekirjoitusten takana. Ja kun Aino kuuli tämän puhelimessa, istuen keittiön pöydän ääressä Anni sylissään, hän ei tuntenut riemua. Hän tunsi jotain syvempää ja vankempaa, tunteen, että maa oli lakannut liikkumasta hänen jalkojensa alla, mutta tarina ei ollut vielä päättynyt.
Valpuri ei vielä tiennyt, mitä oli tulossa, eikä hänen nimeään ollut vielä ilmestynyt mihinkään viralliseen asiakirjaan. Se oli muuttumassa. Topiaksen todistus kesti 2 tuntia. Hän kertoi kaiken sen epämukavalla tarkkuudella, joka tulee, kun on pitänyt jotain sisällään liian kauan, ja nyt täytyy päästä eroon painosta. Hän kertoi, miten adressi oli esitetty hänelle naapuruston huolena Nelostien liikenteestä, ei muuta. Hän sanoi, että valtuutettu Simo oli tehnyt lähestymisen henkilökohtaisesti pikkukaupan tiskillä rennon keskustelun sävyyn, joka ei jättänyt tilaa kysymyksille. Ja hän sanoi, että yhdellä allekirjoitusten keruukierroksella Valpuri oli ollut läsnä, ei taustahahmona, vaan johtaen keskustelua, valiten sanat, päättäen mitä kertoa ja mitä jättää kertomatta. Matti kirjoitti kaiken ylös. Kun Topias lopetti, hän kysyi, olisiko tämä valmis allekirjoittamaan virallisen asiakirjan kertomastaan. Topias oli hetken hiljaa ja sanoi sitten kyllä. Todistus kädessään Matilla oli se, mitä hän tarvitsi mennäkseen byrokraattista valitusta pidemmälle. Aineisto osoitti nyt selkeän polun. Tahallisesti pidätetyt hakemukset, väärennetty raportti näkyvällä pyyhinnällä, vääristellyllä tiedolla rakennettu adressi ja vähintään 2 julkisessa virassa olevan henkilön ja 1 heihin vaikuttavan henkilön suora osallistuminen. Hän vei kaiken hallinnolliseen selvitykseen. Ei melulla, ei julkisilla lausunnoilla, vaan papereilla, protokollalla ja asianumerolla. Tutkinta aloitettiin hiljaisuudessa, kuten sellaiset asiat usein alkavat. Valpuri ei saanut tietää heti. 2 viikon ajan elämä kylässä jatkui normaaliin tapaan. Hänen ravintolansa toimi pienemmällä asiakasmäärällä kuin vuosi sitten. Tien varrella oleva tila oli edelleen täynnä. Hän näki sen kaukaa ja piti epämukavuutensa kurissa sillä kurinalaisuudella, jolla on tottunut hallitsemaan omia kasvojaan. Sitten tarkastaja Risto Santala sai kutsun antamaan selvitystä Tila Toivonrannan tarkastusraportista. Hän soitti Valpurille välittömästi, ääni kireänä, sanoen, että prosessissa oli ongelma. Valpuri kuunteli, pyysi häntä rauhoittumaan ja sanoi hoitavansa asian. Lopetti puhelun, seisoi hetken ja soitti sitten valtuutettu Simolle. Simo ei vastannut ensimmäisellä soitolla, eikä toisella. Kun hän vastasi 3, hänen äänensä oli erilainen. Varovaisempi, mitatumpi, sellaisen painolla, joka oli jo konsultoinut jotakuta ennen puhelimeen vastaamista. Hän sanoi, että olisi parasta, jos kukin hoitaisi omat asiansa toistaiseksi, että prosessi oli hallinnollinen ja että se tuskin johtaisi mihinkään sen kummempaan. Valpuri ymmärsi viestin. Simo oli vetäytymässä. Hän lopetti puhelun, meni ravintolan ikkunaan ja katsoi katua pitkän aikaa. Ensimmäistä kertaa moneen vuoteen hänellä ei ollut selvää seuraavaa askelta mielessään. Tilalla elämä jatkui siihen rytmiin, josta oli tullut normaalia. Jonoa lounaalla, noutoruokaa pelloille, Eino nurkkapöydässä kahvilla ruuhkan jälkeen, Anni ryömien keittiön lattialla, tottuneesti kuin olisi kasvanut kattiloiden ja rekkakuskien matalien äänien keskellä. Aino tiesi prosessin etenevän, mutta Matti oli ollut selvä. Se voisi kestää, esteitä voisi ilmetä, eikä hänen pitäisi luottaa nopeaan ratkaisuun. Joten hän teki, mitä oli oppinut tekemään alusta alkaen, avasi ravintolan, kokkasi, tarjoili, eikä antanut sen, mikä oli hänen hallintansa ulkopuolella, kuluttaa sitä, mikä oli sen sisällä. Eräänä kesäkuun iltapäivänä Matti soitti ensimmäisen konkreettisen uutisen kanssa. Tutkinta oli löytänyt raportin pyyhinnän lisäksi terveystarkastuksen sisäisen merkinnän, joka osoitti, että rikkomusten alkuperäinen luokitus oli ollut lievä, juuri niin kuin Aino oli merkinnyt muistiin tarkastuspäivänä. Muutos vakavaksi oli tehty jälkikäteen, käsin, Risto Santalan toimesta, ilman lupaa ja ilman uutta protokollaa. Todiste oli viraston sisäisissä arkistoissa, joihin tutkinta oli päässyt käsiksi. Ristolla ei ollut enää mitään mahdollisuutta pitää kiinni versiostaan. 2 viikkoa myöhemmin valtuutettu Simo sai virallisen ilmoituksen virkarikostutkinnasta, joka liittyi Ainon hakemusten perusteettomaan pidättämiseen. Virkailija Harri siirrettiin väliaikaisesti pois tehtävistään tutkinnan ajaksi. Kylässä uutinen levisi, kuten uutiset siellä aina levisivät. Ennen kuin mitään asiakirjaa julkaistiin, ihmiset kommentoivat hiljaisella äänellä kaupassa, apteekissa, kampaamossa. Jotkut aidosti yllättyneinä, toiset sillä ilmeellä, joka tiesi jo kauan, että näin tapahtuisi jonain päivänä ja oli vain odottanut. Valpurin nimeä ei ollut vielä ilmestynyt mihinkään viralliseen paperiin, mutta Topiaksen todistus oli aineistossa
ja aineisto oli selvityksessä, ja sellaisilla asioilla on tapana nousta pintaan, kun sitä vähiten odottaa. Se tuli eräänä heinäkuun aamuna. Selvityksen loppuraportti julkaistiin kunnan virallisessa lehdessä, kuiva ja tekninen asiakirja, joka listasi tutkitut tosiasiat, todetut vastuut ja toteutetut toimenpiteet. Tarkastaja Risto Santala oli irtisanottu ja häntä vastaan oli nostettu syyte asiakirjan väärentämisestä. Virkailija Harri oli erotettu, valtuutettu Simo menetti mandaattinsa virkarikoksen vuoksi ja raportin tekstissä, kappaleessa, joka kuvasi adressin järjestämistä ja lähestymisiä kauppiaisiin, Valpuri Lehtosen nimi esiintyi. Ei syytettynä, ei vastaajana, vaan tunnistettuna osallistujana painostusjärjestelyyn, yksityiskohtaisella kuvauksella hänen suorasta osallistumisestaan ainakin yhteen Topiaksen dokumentoimaan lähestymiseen. Raportti oli julkinen. Kuka tahansa, jolla oli pääsy viralliseen lehteen, saattoi lukea sen, ja kylässä jokainen tavarantoimittaja, jokainen kauppias, jokainen asiakas luki sen. Matti soitti Ainolle heti, kun asiakirja oli julkaistu. Hän luki ääneen puhelimessa kohdan, jossa Valpurin nimi mainittiin. Sitten hän sanoi, että ravintolan toimilupa oli myönnetty takautuvasti kunnan virallisella lausunnolla, jossa tunnustettiin aiemman prosessin sääntöjen vastaisuus. Aino kuunteli hiljaa. Kun Matti lopetti, hän oli hetken hiljaa. Onko se ohi? Hän kysyi. Lain kannalta kyllä, Matti sanoi. Hän kiitti, lopetti puhelun ja meni pihalle. Seisoi keskellä pihaa kanojen kierrellessä hänen ympärillään, katsoen puutarhaa, vinoa kylttiä ravintolan nimellä, tietä, jonka saattoi nähdä alhaalla puiden välissä. Hän ei tuntenut riemua. Hän tunsi jotain, mikä muistutti enemmän hiljaisuutta. Sellaista hiljaisuutta, joka tulee kun ääni, jota et enää edes huomannut, lakkaa. Mitä seuraavaksi tulisi, hän ei vielä tiennyt, mutta hän tunsi, että maa jalkojen alla oli vakaa tavalla, jolla se ei ollut pitkään aikaan. Ja toisella puolella, kylää Valpuri, oli pian saava selville, mitä tapahtuu, kun maa katoaa sen alta, joka on aina luullut hallitsevansa kaikkea. Valpurin luhistuminen ei tapahtunut dramaattisena kohtauksena. Se tapahtui hitaasti, kuin vesi, joka imeytyy maahan ääntä pitämättä, kunnes yhtenä päivänä katsot ja huomaat, että maa on kadonnut. Ensimmäinen asia, jonka hän menetti, oli lihantoimittaja. Eräänä elokuun aamuna miehen pakettiauto, joka oli toimittanut hänen ravintolaansa vuosia, ajoi kylän pääkadun ohi pysähtymättä. Hän soitti. Mies vastasi vaivautuneena, kuin olisi jo harjoitellut sanottavansa. Selitti, katsomatta silmiin puhelimen kautta, että oli tehnyt sopimuksen tienvarren ravintolan kanssa, koska tilausmäärä oli suurempi ja maksu täsmällisempi. Valpuri lopetti puhelun vastaamatta. Seuraavina päivinä pienet asiat alkoivat muuttua. Perhe, joka oli syönyt hänen ravintolassaan joka viikko vuosia, tuli sisään, pyysi ruokalistan, katsoi hintoja ja yksi lapsista sanoi ääneen, että tienvarren tilalla oli halvempaa ja paljon parempaa. Äiti hiljensi pojan, mutta maksoi laskun eikä palannut. Kauppias, joka aina tervehti häntä kadulla, alkoi siirtyä vastakkaiselle jalkakäytävälle nähdessään hänet kaukaa. Vihannestoimittaja ilmoitti, ettei voisi enää hoitaa viikoittaista toimitusta, antamatta selitystä, ehdottamatta vaihtoehtoa. Jokainen asia yksinään oli pieni. Yhdessä ne olivat kuva kylästä, joka oli lukenut virallisessa lehdessä julkaistun raportin uudelleen ja tehnyt omat johtopäätöksensä. Valpuri seisoi kassan takana nähden kaiken tämän samalla tutulla rauhallisuudella, mutta se oli erilaista rauhallisuutta nyt. Ei sen, joka hallitsee, vaan sen, jolla ei ole enää minne suunnata hallintaansa. Lokakuussa hän laittoi ravintolan myyntiin. Ilmoitus kirjoitettiin käsin paperille ja liimattiin samaan sähköpylvääseen, josta Aino oli nähnyt Tila Toivonrannan ilmoituksen 2 vuotta aiemmin. Yhtään ostajaa ei ilmestynyt vuoden loppuun mennessä. Marraskuussa Valpuri lähti kylästä ja muutti siskonsa luo toiseen kaupunkiin. Ravintola jäi suljetuksi ja lukituksi, tuolit pinottuina lasin taakse, joka pölyttyi viikko viikolta. Kukaan kylässä ei puhunut siitä paljoa. Ei ollut tarvetta. Elokuussa, ennen kuin kaikki tämä oli tapahtunut, Henrik ilmestyi. Tuli ruskettuneena, reppu selässä, hymy kasvoillaan, jota oli harjoiteltu peilin edessä. Sanoi tarvinneensa aikaa, että oli nyt kunnossa, että halusi tavata tyttärensä. Aino otti hänet vastaan ravintolan ulkopuolella. Ei kutsunut häntä sisään, ei pyytänyt istumaan.
Seisoi sisäänkäynnillä Anni sylissään ja jauhoja esiliinallaan. Kuunteli kaiken, mitä hänellä oli sanottavanaan, keskeyttämättä. Kun hän lopetti, Aino sanoi samalla rauhallisuudella, jolla oli tehnyt kaiken viimeiset 2 vuotta. Voit tavata Annin. En kiellä sitä sinulta enkä häneltä, mutta avioliitto päättyi sinä tiistai-aamuna. Enkä tarvitse sinulta enää mitään tietääkseni sen. Henrik oli 2 päivää kylässä. Käveli epämukavasti kaduilla, tuntien jokaisen tarinan tietävän ihmisen katseen, ja kylässä kaikki tiesivät. Lähti ilman kohtausta, yrittämättä neuvotella, ehkä siksi, että hänelle kävi ulkopuolelta katsoen selväksi, että se, mitä Aino oli rakentanut yksin, oli enemmän kuin mitä he 2 olisivat koskaan rakentaneet yhdessä. Syyskuussa, lakimies Matin kautta, hän jätti avioerohakemuksen. Henrik allekirjoitti paperit vastustamatta mitään. Tila Toivonranta päätti ensimmäisen täyden toimintavuotensa jonotuslistalla viikonloppuisin. 6 työntekijää palkattuna, kaikki alueen naisia, jotka tarvitsivat työtä ja jotka Aino oli valinnut yksi kerrallaan. Puutarha oli 3-kertaistunut, 64 kanaa pihalla, Einon toimitussopimus virallistettu paperilla, koska hän oli päättänyt kunnostaa mökkinsä ja istuttaa lisää Pohjanväinön putkea myydäkseen ravintolalle. Matti oli tullut vähemmistöosakkaaksi, hoitaen laki- ja hallintopuolta. Juhani pysähtyi edelleen joka viikko, tuoden uusia kuskeja reitiltä, kuin olisi hänen henkilökohtainen velvollisuutensa esitellä paikka niille, jotka eivät sitä vielä tunteneet. Topias pikkukaupasta alkoi toimittaa osan ravintolan kuivatuotteista reiluun hintaan, hiljaisena tapana selvittää tilit oman tuntonsa kanssa ilman puheita. Pekka, kuski Vaasasta, joka oli sanonut ruuan halavan sisältäpäin, alkoi tuoda teini-ikäistä poikaansa matkoille, jotka kulkivat ohi. Poika oli yhdellä näistä vierailuista sanonut, että tämä oli ainoa paikka, jossa ruoka maistui kodilta, vaikka hän ei ollut koskaan ollut siellä aiemmin. Salin nurkassa oli pöytä, jossa oli yksinkertainen puinen kyltti, jonka Aino oli kirjoittanut käsin eräänä iltapäivänä, Einon pöytä. Eino oli sanonut, ettei tarvinnut kunnianosoitusta. Aino oli sanonut tietävänsä, mutta tekevänsä niin joka tapauksessa. Eino ei koskaan valinnut toista pöytää. Eräänä sateisena heinäkuun iltapäivänä, kun ravintola oli sulkenut aikaisemmin, Eino korjasi kanalan aitaa, kun Aino tuli ulos Anni sylissään. He seisoivat siinä katsellen sateen lankeavan puutarhan päälle, Pohjanväinön putkipenkin päälle, joka kasvoi tiheämpänä kuin hänen saapuessaan, kuin maa vastaisi johonkin. Siinä hän kertoi. Kuukausia aiemmin yliopiston kasvitieteilijä oli käynyt tilalla haluten tunnistaa kasvin. Eino oli antanut hänen kerätä näytteen, kiinnittämättä siihen paljon huomiota. Mies oli palannut viikkoja myöhemmin lausunnon kanssa, jossa sanottiin, että Tila Toivonrannan Pohjanväinön putki oli lajike, jota hän ei voinut luokitella mihinkään olemassa olevaan luetteloon, ilmeisesti endeeminen sille tietylle maaperälle, ilman merkintöjä mistään muusta kiinteistöstä maakunnassa. Kasvi ei kasvanut muualla. Makua ei voinut toisintaa muualla. Kuka halusi sen tuntea, tiesi minne mennä. Aino kuunteli kaiken hiljaa, sateen ropistessa kattoon ja Annin nukahtaessa hänen syliinsä. Ei tuntenut yllätystä. Tunsi jotain, mikä muistutti enemmän tunnistamista. Kuin se vahvistaisi sen, mitä hän oli tuntenut siitä iltapäivästä lähtien, jolloin hän oli repäissyt oksan rikkaruohikosta ja vienyt sen nenälleen, tietämättä vielä, kuinka paljon se tuoksu olisi arvoinen. Hän ei kertonut kenellekään. Ei ollut tarvetta. Ne, joiden piti tietää, tunsivat sen jo joka kerta, kun istuivat pöytään ja olivat hiljaa ensimmäisen haarukallisen jälkeen, yrittäen nimetä, mitä olivat juuri maistaneet, eivätkä onnistuneet. Anni kasvoi Pohjanväinön putken tuoksun ja rekkojen melun keskellä, Einon käheän äänen ja kuskien naurun remakoiden keskellä salissa. Ne, jotka tunsivat Ainon alusta alkaen, sanovat, että tytöllä on jo sama hiljainen ja luja tapa kuin äidillään. Tapa, jolla istutetaan maahan, jonka kaikki sanoivat olevan arvotonta, odotetaan, eikä tunneta mitään tarvetta selittää niille, jotka nauroivat. Jotkut nauravat, kun joku aloittaa nollasta, kunnes tajuavat nauraneensa väärässä paikassa. Kaikki köyhä maa ei ole tyhjää. Joskus se vain odotti oikeaa ihmistä. Aino ei vastannut kenellekään. Hän rakensi.